morjes. Tiedätkö se fiilikseen, kun tota on vappu ja sit sä oot tavallaan niinku lopettanut juomisen ja tai et lopettaa, mutta vähentänyt sillä, että se juot yli kerran kuukaudessa. Mut sä vielä taistelet sen energian kanssa silleen, että täällä ottaa kaksi askel taaksepäin ja sitten mennään taas kolme eteen tai jotain, mutta silleen, että et tässä kun on muutenkin se kerran kuukaudessa juominen, ja sit sulla on se fiilis, että, et, sä tavallaan haluaisit juoda, mutta samaan aikaan sä et haluaisi juoda. Sä, sulla on syyllisyyden tunto siitä, että sä juot, tai sitten on tullut semmoinen paino siitä sun Sä identifioinut siihen, että sä et juo, niin sit, sit, tulee painolasti, koska se on semmoinen kaava myös, kun se ei juomatta oleminen. Tai siis ei juomatta oleminen on yhtä paljon kaava kuin se juominen myös kumpikaan ei tee sua vapaaksi. Niin se ristiriina siinä, kun sä et, Sulla on kaksi eri suuntaa, mihin sua vedetään. Ja, ja sä et, Molemmat tuntuu yhtä hyviltä tavallaan, mutta sitten... Niin, mä tiedä tiedän itteni sen verran hyvin, että, että tässä on... Olen miettinyt sitä, mutta siis se, että... Luultavasti juon tänään, kun on vappu. Ja sitten mä oon miettinyt sitä, että okei, että mikä siinä on sitten, mikä siinä on se juttu, että mikä siinä niinku hallitsee mua, että mikä on se, mikä hallitsee ja mua niin paljon tässä, kun en haluaisi juoda ja sitten tiedän, että juona se ei ole mun keholle sitten kuitenkaan hyväksi. Kun se on aikaisemmin ollut ystävät ja muuta, ja se onkin vieläkin se, mutta sitä pystyn hallitsemaan, että kerran kuukaudessa on ollut se juttu, niin vaikka nyt on vähän lipsunut, niin tota, nyt se on sitten se niinku vittu kalenteri. Kun on joku tärkeä päivä. Siellä lukee vappu, se on joku, kaikki menee sinne. Se on vähän se, tavallaan se fear of missing outkin varmaan, en mä tiedä. Tuntuu, että mä keksin tähän nyt asioita sillä, että... Koska mä oon ite vastuus mun niinku jutusta. Mut musta on sitä vielä, että mä niinku otan sieltä jonkun ja kiinnity siihen. Vappu. Vappu. Ja sit mä oon sama aikaan siunannut tätä juttua. Että mä siunaan suhteeni vappuun. Mä siunaan suhteeni alkoholiin. Mä siunaan suhteeni röökiin. Mä siunaan niinku nää kaikki. Mä siunaan nuo kaikki paikat, missä mä mahdollisesti tuun käymään tai en käymään. Koska mä en vieläkään tiedä. Mut mä tunnen itteni seuraa hyvin tää energia, mikä mussa on, niin mä tuun juomaan. Mut mä koitan silti taistella sitä vasta vielä ja tota, tämä on vaan tällaista. Ja sitten mä vaan mietin, että mikä tämä energia on ja muuta, että mikä tämä viesti on, mitä mun keho viestii, mun mieli viestii, kun siinä on sellainen vahva energia. Se ei ole pelkästään se, että oikein ryyppä, enkä ryyppä, vaan siinä on taustalla joku muu. Et onko jotain vielä, jotain sisäistä traumaa tai jotain sisäisiä asioita, mitä mä en ole vielä käsitellyt, mitä tällaiset halutaan peittää. Jotain, mitä lapsena tai jopa ehkä vauvana on kokenut, mitä sitten täyttää tuolla. Koska mä muistan silloin, kun mä ensimmäisen kertoin lähiryyppäämään, niin se oli se, että mä haluaisin lähteä kavereitten kanssa ryyppäämään. oli, niin kuin, tämä on sellainen uusi juttu tälleen, joo. Että, et, Tai kyllä mä sen olin tiennyt, siis 18-vuotiaana 18 oltiin vasta, 18 vasta juomaan tosiaan, että osa kaverista oli aloittanut silloin 16-vuotiaana ja muuta, ja en, en silloin mennyt mukaan, niin Kyllä mä se jutun niin kuin tiesin, mutta se, että niin kuin mikä siinä on, mitä, mikä, mitä tarvetta mä täytän siinä. Mikä on se tarve? Jonkinlainen hyväksy, hyvä, hyväksytyksi tulemisen tarve. Ja sit mä mietin aikaisemmin, että siinä on jotain juttua, semmoista, että pitää tehdä sama juttu tavallaan, semmoisen rituaali kun ihmiset aina tekee samoja juttuja kuin muut, tiiäksä. että, että sit tavallaan niin kuin miellyttää toisilta tietyllä tavalla. Mutta hyväksytyksi tulemisen tarve. Hyvätyks, hylätty, hylät, tunne, että sinut on hylätty, niin sit sun pitää hakea hyväksyntää. Tavallaan niin kuin muilta ihmisiltä. Validaatiot muilta ihmisiltä. Mut mikä, on se sisä, mikä siellä sisällä on? Siellä on ehkä joku lapsi, mitä ei ole kuultu jossain vaiheessa. Mä oon käynyt muutenkin tosta tosi tosi dippejä nyt läpi jotain, niin kuin, että miksi, <laughs> miksi ihmiset syö ja kaikkea tällaista, mutta se, että niinku... miksi on niin epäterveellinen suhde omaan kehoon, koska alkoholi ja tupakka ei ole niin hyväksi. Tosiaan polta röökiä vaan silloin kun mä juon, mutta kuitenkin, niin, tai joskus saatan polttaa joku yhden röökin tai kaksi röökiä siinä satunnaisesti myös, mutta, mutta harvemmin, että yleensä vaan silloin kun mä juon, niin poltaa sitten jonkun puolaskin tai jotain. Mutta tota, miksi on niin, miksi on lähtenyt semmoisen, kun kyllähän silloin niin kuin ties, ei sitten silleen puhuttu tai niinku kuin, kyllä sitten kouluskin valistettiin ja suun mielestä Kyllä se että se on totta kai niinku, 18-vuotiaan tietää, että se on niinku, oo, ei ole keholle hyvä, hyväksi, mutta eihän sitä voi tietää niin se kokee tietysti, mutta niinku kun kunnolla tietää, mutta nämä on jänniä asia. Niinku. Ja sitten kun sitä on tehnyt ja nyt mä oon kyllästynyt siihen ja Nuorempana tuli jotain huumeetkin vedettyä, noita kaikki tutkareita tuommoisia aikoinaan, psykedeille ja muita. Ja ne potki aika pahasti perseelle ja käytiin aika rankoissakin ja, ja tota, sitten joutuin porukoillekin kertoa asioista niin edespäin. Ja siinä on paljon niinku purettu trauma ja niissä asioissa mä oon myös kiitollinen siitä, että ne potki perseelle, koska silloin mä joutuin kohtaan niinku vaikeita asioita mun lapsuudesta liittyen mun vanhempiin, mitkä mä, mitä mä en edes nyt tällä hetkellä kunnolla muista. Kyllä mä pystyn niinku kaivelemaan ne mut ja muistit, jos mä haluan, mutta mä oon käsitellyt ne asiat niinku tunteellisesti läpi, että mä oon niistä irti. Niin on se, kun vanhemmat riiteli muun muassa silloin, niin se, se juttu. Ja sitten jotain, en mä tiedä, vieläkin on jotain semmoista niin hämmenty, hämmenty mittä, niinku. mä en että et onko se joku seksuaalitrauma tai joku tämmöinen, mutta tai niinku se liittyy itse ilmaisuun tietysti, kun jos vaikka yksi vuotiaan jotain pippeliä tai muuta, niin sitten niinku, sit saattaa tulla joku reaktio vanhemmat, että, et niin kuin se ei ole niin normaali tai jotain. Ja sitten tavallaan silloin sit joutuu tukahduttaa itseään, että ei saakaan ilmasta itseään niin paljon kuin pitää kasvaa tähän maailmaan, missä ollaan kolmedessä. Ja me olla täällä niin apinat esimerkiksi, ne on lasti koko ajan, mutta sitten jossain heimoista on. Et mä en tiedä. niinku... Mun piti postata Instagramin, mutta tää on niin kuin seitsemän minsaa. Niin Porukka katsoo sieltä minuutin kontenttiin. Niin. ja plus se on vitu ärsyttävä, että siellä on ne klipit, joissa onko ne se 15 sekuntia vai mitä ne on siellä miksi miksei ne voi muuttaa sitä vaikka viisi minuuttia sen rajata jotain. ei toi Instagrami se on niin... Sä voit katsoa minuutissa sata asiaa, mistä sulle ei jää mitään mieleen. mä... No se asento siis, mä nauroinkin parille jutulle, mä en muista enää, edes mitä ne oli. Okei, okay, no mä muistan tuon viimeisen videon, mikä tuossa oli se joku beatbox-juttu. Sitten siinä oli... Joku tyyppi, mikä niin on sitten se tyyppi, mikä Nauro jollekin jutun oli just siinä beatbox jutussa, koska katsoi sitä Eipä sit ole joku toinenkin, mutta mä muistan vaan siin sen. En mä muista enää mikä Näin järkevää tämä Instagrami oikeasti on. Se pitäisi muuttaa toi vitun 15 sekunnin minuutin syömisjuttu. Ja kun se taidettiin muuttaa minuuttia, mutta se pitäisi olla se, että kun sä postat videon, niin se on se video, mikä siinä on. Se voi sitten swipeata kyllä, jos se oli liian pitkä. Mutta niinku miksi se on laitettu semmoisen niin ei sarja tule se on järkeä niinku... Mä ymmärrän sit, kun on niitä kuvia niitä, totta kai niitä sitten niitä sitten on, ei katsota ja tällä, mutta sitten videotkin on niinku lyhyt, niin se on, ei se oikein niinku kenenkään etuja mun mielestä, koska järkeämpää on keskitty johonkin yhteen, yhteen asiaan paremmin kuin se, että se keskitys herpaantuu sitten sata eri asiaa. Et että ihmekkäät nuorista tulee ADHD, kun on tämmöisiä sovelluksia. Mutta niin, tää vappu. Mut mua harmittaa, kun tää video on pitkä, kun mä en tiedä, mihin mä laittaisin. Pitäis olla joku kuusi. Pitäisikö laittaa ainakin Twitteriin sit näitä vai? En mä tiedä, seuraasko siellä ketään. Ja YouTube on sitten erilainen. Mä en sinne ole hirveästi tämmöistä niinku henkilökohtaista laittanut. Ja sitten jos mä laitan tänne YouTubeen, niin sitten katsoinko joku tän Niin, siis kyllä, kyllä siellä, siellä seurataan katsotaan, mutta Tää vappu niin alkaa tässä alkaa, no ehkä mä sitten laitan sen, en mä tiedä. Mutta mä, niin, no joo, no tää menee nyt sinne, kun tämä on niin pitkä. Mutta se, että tota, niin, sitten tässä pitäisi käydä suihkussa, pitäisi syödä jotain, sitten lähtee päivä liikkeelle. Ja mulla on unirytmit ollut taas nyt ihan niinku hulluna. Et jos mä yöliinnostun tekee jotain, niin sitten kello on yhtäkkiä kahdeksan aamu, et vaikka musiikki tai jotain, tai joku uusi appi tai joku vähän tutkija tekee ja jotain ai juttuikin käyttää, niin niillä on helppo tehdä. Mutta sitten kun se ongelma on se, että se ei ihan mene sillä täydellisesti kuin haluisi, niin sit sä joudut tekemään tyyliin 30 eri versio, 30 eri versio ja sit sä joudut niistä yhdistelee kolme, mitkä on just sinne päin. Yhdistelee niitä kolme, että sä saat sen yhden tehtyä. Sitten onkin mennyt viisi tuntia tai jotain. Sekin on tavallaan kiva tekemistä, mutta sekä ei ole, sekä ei ole sellaista, mitä sä haluaisit. Sitten sä huomaat, että ei vittu, ne sanat, mitkä sä laitoit siihen tai niin kuin teet ne, niin tota, ne ihan että onko tämä se, mitä mä haluan tuoda. Että, että tavallaan tämä niin energia on tässä hyvä, tämä on niin siisti, tämä on mukava, mutta oliko tämä viesti sittenkään, mitä mä haluan tuoda maailmaan. jos tämä breikkaisi, jos tämä niin saisi paljon katsomiskertoja tai jotain, niin tota, tai vaikuttaa, se on, rupesi vaikuttaa ihmisten elämään enemmän, kun mitä enemmän katsotaan, se vaikuttaa, niin onko tämä se, mitä mä haluan tuoda, sitten ei. Tää ei ole ihan, tämä, tässä on sitä energiaa, mutta tässä on sitä vanhaa energiaa. Tämä on se, mitä niin 2019-2020 oli, ehkä 21kin. Mutta nyt on vähän ruvennut siirtymään, että ei, tämä ei ole se oikea. Ei tämä pelasta maailmaa, ei se itkeminen ja huutaminen pelasta maailmaa. Että tietysti on nyt semmoista niin kuin meininki, tämmöistä, mutta silläkin on paikkansa, mutta sitten taas niin kuin tässä jutussa, niin ei se, ei se, ei se niin kuin, siis kenen saa hoitaa oma juttunsa kyllä, niin kuin, puhun nyt noista anarkisteista, tietynlaisista kapinoimisesta tällaisesta, niin tota, kyllä siellä sitten on niitä, mitä tarvitaan, ja se, mutta se pitää olla se oikea energia, oikein, että ihmiset, mä, mä en siihen rupea härkkimään nyt noilla jutuilla, mitä mulla oli tuossa tuonne projekti, mutta... Mm. Mutta sitten nämä unirytmit tosiaan, nyt kun ne on ollut täällä ihan hullusti, niin, niin tota, tuli sitten, muista koska mä olin silloin herännyt, mutta sitten, no mä her, silloin oli herännyt niinku neljältä päivällä, kuudelta päivällä tällaista näin. Eli kun oli mennyt kahdeksan aamulla vaikka nukkumaan, niin sitten se oli tällaista näin. Sitten mä olin tehnyt tein yöllä juttu, mä huomasin, että kello on 12 päivällä. Tai kun kello olisi jotain kahdeksan tai jotain. Sitten mä huomasin, että se, se meni eteenpäin vielä sitten. Mä menin niin kuin 12 puoli yhdeltä päivällä vasta nukkumaan. Ja sitten mä nukuin todella pitkään. Ja sitten mä välillä heräsin. Olin puoli tuntia ehkä herällä, sitten mä taas nukuin tällä. Ja sitten mä heräsin tuossa 12. Eli mä oon käytössä niin kuin valvonut parikin tuntia ja sitten mä oon niin kuin nukkunut parikin tuntia. Tai niin kuin 24 tuntia melkein nukuin. Että mä en tiedä, onko tässä mitään järkeä. Mutta positiivista on se, että mä nyt oon on herännyt kuitenkin aikaisemmin. Että tää puoli lyhyt kun mä heräsin apaut, niin, niin tota, Tämä on, onhan tämä nyt parempi kuin se, että herää neljältä päivältä tai kuudelta Mutta nyt kun menee juomaan, niin se saattaa taas kuustaa se rytmi siihen, että menee neljältä työllä nukkumaan ja herää sitten neljältä. Mutta en tiedä, nyt on. No, mä tykkään nukkua semmoista kymmenen tuntia. se menee sen kahteen tuntiin, se on ihan jees, Mutta nyt kun on nukkunut sen 24 tuntia, niin se on... tai 20 tuntia tai jotain, niin se on kyllä todella häröfiilis, koska se ei, se ei enää tiedäksään. Jaksa kiristä yhtään, vaan se enemmänkin väsyttää. Sitten on todella vaikea saada itse on niin kuin aivosumu tai semmoinen siinä, tai semmoinen jännä olo. Ja sitten, no vähän semmoinen olo, että olisi paastonut. Tietysti siinä on mennytkin pitkä aikaa, niin, niin, nyt kyllä pitää syödä sitten. Se, otin taas pari suklaa, suklaapalasta tuossa herätessä ja tällä, mutta... tällästä Onko teillä ollut nyt saboina näitä tähtisiemen oireita nyt? Jaa. nyt selvästi tulee erilaisia asioita pintaan, mitä käsitellään. Eli mulla on nyt toi... Selvästi kun pääsee tiaks asioissa eteenpäin, ja sitten kuitenkin vähän romahtaa, niin ja tiedostaa en vielä, silti jotenkin, jotenkin on taketunut se energia vielä. Ja tota, mä teen nyt sen tällä mun fiiliksellä ja jutulla, minkä mä teen luultavasti, niin on se, että tämä vappumeininki nyt se on kiva nähdä frendejä ja muuta, ja jos mä ottaisin sinne nyt jotain, jonkun mehupurki menisi juomaan sen ja muuta, niin mä olisin kuitenkin muutama tunnin päästä sitten taas juomassa kuitenkin, niin mä hyväksyn sen asian. Ja mä teen sen niin, että mä ostan yhden mehupurkin, sitten mä ostan jonkun muutia, Eli mä juon niitä ihan rauhassa sen tunnin kaksi ehkä friendia seurassa, eli mä aloittelen niitä vähän myöhemmin. Eli mä vähennän sitä juomismäärää, ja sit mä ajattelin, että mä ostan viini, viinipullo, punaviiniä. Ja sit mä ostan myös puolentoslitran vesi, vesipullon. Että tuolla on nyt hyvä juoda vettä ja muuta. Niin tota se homma on se, että et mä sit lantraan sitä viiniä. Tai sit mä ostan kokista jotain. Mä oon myös sitä juttu tehnyt. Eli Mut silleen, että, että mä lantraan vähän sitä viiniä myös. Se on vähän ehkä jollekin pyhähäväistys, että niinku viiniä pitäisi lantraa. Mutta sanoin, että se on itse asiassa ihan jees, jos niin se jotain 4 prosenttia viini, jos sä laitat siihen yksi kolmasosa vettä ja sitten kaksi, kolmasosa viiniä tai puolet ja puolet esimerkiksi, niin tota, se riittää pitemmäksi aikaa. Ja tietysti sitä voi sitten juo, oma sillä juomisella niin tahdilla, sitä voi, voi, hidastaa sitä juomista. Mutta mulla toimii paremmin se, että kun se väliset sitä tahtia on vaikeampi hallita sitä juomistahtia, niin tykkää juoda siinä kuitenkin seurana, niin voi juoda sit laimennettua. Eli sit se on jotain 10 porossasta, jos laitan siellä 1 kolmasosa. Ei kun vii, viini on 12 porossasta, mä sanoin 14 porossaa. Varmaan 12 porossasta on viini, miten se meneekään? No nyt on 12, 13, miten se menee? No kuitenkin joo, jos sä, eli no, jos laitat yksi kolmasosa, sit se on 8 porossasta. Jos sä laitat puolella, sit se on 6, 6 porossasta. Ei kun, ootas nyt. Jotain semmoista. Niin tota, kuusi Mutta joo, niin tota, silleen voi tehdä. Mut ehkä kokiksen kanssa on kyllä parempaa. Mikä sopisi viinijoukkoa? Niin kiva tehdä tämmöisiä drinkkejä kyllä tavallaan niin kuin siitä. Ja sitten on se viinipullo, sehän vastaa noin kuutta kaljaa muistaakseni, 5 kaljaa. Siitä voisi joku laskea 0,75 litraa ja siinä on tota, se 13 prossaa. Eli 13 prosessa on, en, on, enemmän tehoa kuin kalja tölkissä on 4,5 noin. Eli siinä on kolme kertaa enemmän tehoa. Eli me voidaan 0,75 litraa 13 prosessista on sama kuin 5 litraa kertaa 3, eli 2,5 litraa. Jotain tämmöstä 2,5 litraa biscee, eli se on niinku 6. No mitäs laskemaan oikein? No, 0,75 kertaa 3 on itse asiassa. ei se ihan mene niinkään, koska se on 4,5 prosessa enemmän se on, niin kuin 12, 13,5. No apat sille jo. Eli sitten se vastaisi 0,75 kertaa 3 on 1,5, 2,2, 2,5. Eli se vastaakin vähän päälle kahta litraa. No noin 7 pisseä. Se onkin näin. Joo, eli yksi viini vastaa noin 7 pisseä. Siltä alkoholivaikutukseltaan. Joo, niin juon sen tota, sitten viinipullon ja otan siihen sitten jotain muutaman siiderin kylkeen ehkä muuta. Johtuu kuinka on tuolla ulkona, tulee sitten oltu. Jos on lämpimät ilmat, niin siellä on kiva nyt sitten olla. Eli sitten samalla se paariin meneminen vähän venyy ja muuta. Mulla tuossa viimeksi oli mukava kyllä, kun mä join niinku, mä join tota vaan viisi silloin. Viisi alkoholituotetta. Aa, kolme siirreä, kaksi kaljaa, muistaakseni jotain tällaista. Ja tota, sit mä olin juonut kokista ja muuta sitä ennen. Mut se niinku, se oli kiva, että mä, eikä tullut krapulaa. Eli toi olisi hyvä, se tavallaan niinku se on hyvä se, se viisi niinku on semmonen aika hyvä juttu. Jos nyt juo sen viinin, niin se vastaa niinku seitsemään. Ja niin siinä on sitten pari enemmän jo. Sit, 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 sit kun siin polttaa röykiä, vielä ottaa pari bissejä, ja jos menee baariin, niin se menee sinne jonnekin kymmeneen... ...kymmeneen sitten. Ehkä kahteen toista. Joillekin nämä kuulostaa pienellä mä, määrällä, koska monet, tai jotkut, en sano monet, mutta ainakin mun frendeistä aika moni, niin tota saattaa juoda sen 12 väkiä ja pari menoa jo. Et, tota, et, tällaista, mutta ne on tietysti nuorempia ei kuin mä. Että, tai on siis nuorempia ei kuin mä, niin tota, semmoisia 25-vuotiaita ja tälle. Niin tota. Mm. Niin ne jaksaa sitä pitempään. Mulla on tullut se, ettei ei kauheasti jaksa enää. Ja se on hyvä se on hyvä, että, et, et vähän niin kuin keho antaa viestiä, että ei ole kivaksi. Ei ole hyvä, koska sitten voi keksiä muuta. Ja sitten siinä rahalla on niin muutakin käyttöä. Et ensi kuussa sitten, nyt kun lämpimät on tullut, niin on kiva olla kyllä ulkona muuta, mutta täytyy nyt kehittää jotain tekemistä ja muutakin. Ja tosiaan mä ajattelen, ensi kuulla sitten järjestetään ufomiitti. Nyt mä, nyt mä teen sen, koska viime vuonna se ei oikein mä nyt, nyt mä teen sen. Eli nyt kun tämä vappu on hoidettu, niin koitetaan pari viikon sisälle hoitaa. Ja se pitää silmoittaa kesti jotain muutamia päiviä ennen kuin se. Mun täytyy katsoa kalenterista joku sopiva päivä sitten siihen. Mun pitäisi porukoitakin käydä näkemään, kun äitien päivä tietysti tossa, niin silloinkin saattaa viini mennä. Käydään ravitolla syömässä ja muuta. Sitten siinä otetaan viini, viini, viiniä samalla. Eli siellä sitten selvinpäin. nämä no, on tämmöisiä vähän testejä nyt itselleen myös. Että pystyykö Mind Over Matter meiningillä, pystyykö ottaa sen asenteen, että ei. Kun siinä on joku vielä, mikä vetää puoleensa. Niin et... Mm. Mut Mutta jo, jo, johonkin aikatauluun se pitää että se on varmaan ennen äitienpäivää sit olisi hyvä saada se. Tai sitten tai sit niinku sen jälkeen muutaman päivän päästä, en mä tiedä. Mutta ensi kuun lopussa viimeksi, viimeistään sitten niin tota, ufomiitti. Ja sama, samalta pitää katsoa ilmat, että menee että on mukava ilma. Se tulee olla täällä, tule täällä, Turun jossain puistossa. Ja tulee ole ilmanen miitti. Ja se tulee olla semmonen niin kuin, tota, piknikmeininki. Eli jokainen ostaa viidellä eurolla jotain. Voi ostaa pananeita, keksejä, a, jotain mm, leipää ja jotain levitettä siihen ja sipsejä kokistaa jotain. Ja sitten omat juotavat tietysti myös, että et, kun sitä vaan vaikea supli, et jokainen ostaa vaikka viidellä eurolla, niin ei, val, ei varttamatta tarvitse ostaa viidellä, mutta kuitenkin sitten se on semmoinen piknik meininki, eli sitten voidaan jakaa. Eli kun jokainen on ostanut viidellä eurolla jotain, joku on ostanut vaikka viidellä eurolla banaani, niin siinä saa varmaan viisi banaani tai kuusi banaani joku ostanut keksiä ja sitten tälleen näin, näin. Ei se tarvitse olla ihan niinku, saa ostaa enemmällä tai vähemmälläkin. Mutta tapat tälleen, niin sitten siellä on silleen, että okei, joku on ostanut viinirypälejä, joku on ostanut banaaneja, joku on ostanut keksiä. sitten siellä voidaan vähän vaihdella ja kaikilla on kaikkea siis silloin. Ja, ja tota ilman tapahtuma, niin katsotaan, kun sinne tulee porukkaa ja tosiaan vapamuotoinen ufomitti. Eli tämmöinen henkisten ufoilijoiden hörhöjen mä tykkään käyttää höyrysanoja, Jotkut ei tykkää, mä tykkään höyrysanoja, mä oon niinku sen kyllä ihan itselleni mitalina, uh, vaikka ei ketään oikein sanoisi mä mutta mä oon sanonut itseäni välillä. Ja tota niin, tämmönen henkisten ufotyyppien miitti, eli sinne saa kaikki tulla, ketä on sama henkistä porukkaa. Ki on kiinnostunut henkisyydestä, ufoista, avaruuselämästä, tämmöisistä jutuista, niin, niin tota, sitten yhteinen miitti. Ja ehkä mä otan sitten, ottakaa nyt käteistä sinne mukaan, tai mobiilepeihän toimii aina ja niin edespäin, niin että tota, mä ehkä otan sitten sinne noita Magazine-lehtiä, missä on muun muassa mun artikkeleja myös sitten, eli muutamia ufo artikkeleja siellä ja muuta, niin otan niitä sitten mukaan ja mä otan vähän teetä sinne mukaan ja, ja tota, noita koruja mahdollisesti mukaan ja muuta, että siellä voi sitten myös sitten ostaa juttuja, jos haluaa, jos haluaa tukea sille, niin sitten samalla saa myös sitten vastiketta. Ja tietysti saa lahjoittaa ja muuta, niin voidaan sitten järjestää enemmän Suomen Kalkatisliiton sitten ei johonkin luentosaleihin ja muuta, tai mitä tahansa tapahtumia, mitä nyt tässä keksitään. Mutta tämmöinen on kiva, koska sitten mahdollisimman pienellä tota budjetilla pärjää. Eli ei tarvitse käytännössä tulla kuin paikalle, jos ei sitä femmaa on, niin, niin tota, kyllä mä uskon, että siellä sitten kyllä riittää syötävää muiltakin saa sitten ja tälleen, ja päihteet tapahtuma. Ja tota, joskus sitten päiväsaikaan aurinko paistaa, olla nurtsilla. Eli Elikkä... mä veikkaan, että jos nyt nä näillä aikataululla, niin ehkä ensi kuun loppu on sitten se ajankohta, jos mä oikein osa näistä energioista ennustaa. Saattaa olla aikaisemminkin, mutta mä veikkaan, että se on aika hyvä. Mutta joo, mä... tää on nyt jännä, kun ei Pitänyt tehdä. Tämä on ihan suunnittelematon tämä video tälleen, että tämä menee nyt sitten YouTubeen. Jos Instagramia laittaisi 25 minuutin videon, niin tota ei ketään katsoisi siellä. Se on jännä, että niinku. Niin se on niin erilainen. Se on kyllä vähän. Minusta tuntuu, että se ei, ei siellä oikein ole mitään enää Instagramissa. Se on niinku muutamia, muutamia jotain läppiä tämmöisiä, mutta. Sillä on aika se paikka silläkin se on, on tavallaan hyvä jakaa informaatiokin siellä, mutta se ei ole niinku pitkillä jutulle. Tavallaan olisi kiva, jos niinku kännykäs olisi joku, mihin saisi pitempää kontenttia. TikToki ilmeisesti saa, että pitäisikö sinne sitten lähteä, pitäisikö sinne lähtee tekemään sit jotain. Olisiko se, niin se se, juttu sitten kuitenkin. Ehdottakaa, kertokaa mulle, seuratteko TikTokia, miten siellä homma toimii, onko siellä jotain niin kuin, saksina laitettua pidempiä videoja, seuraavaksi porukka siellä pidempiä videoja ja niin edespäin. Siellä saa jotain liveäkin pidettyä tämmöisiä, niin ehkä se on ihan kiva, kiva alue sekin ja siellä on paljon tietoisuusporukkaa, sen mä tiedän. Mutta mä en tiedä, onko niin suomeksi niin paljon, niin ehkä se olisi hyvä sitten lähteä myös valtaamaan sitä kontenttia, sitä aluetta valtaamaan, siis sijoittautua sinne näkyvästi, koska niin kuin, siellä on aika paljon niin kuin englanniksi, on kuitenkin tuommoista laitokonetta ja muuta, niin, niin tota, varmaan suomeksi porukka haluaisi seurata semmoista sitten, ja sinne voisi sitten jotain kontenttia tehdä. Aika jännät, joo, se olisi UFO-setit, hörhösetit sinne myös, ja kontaktijutut. Niin joo, siitäkin tota... Ehkä on nyt viikon tauko muuten niihin. Jatkuu se viestejä GFLtä. Mulla on niitä äänitteitä koneella kyllä. Katso, jos mä nyt editoimaan sitten. Mut voi olla, että tää viikko menee nyt ohi, koska tässä on tää vappumeeninkit ja muut. Niin tota, se jatkuu sitten seuraavalla viikolla, mutta... Joo. Ja sitten myös toi Ami tähtiä lapsikirja, niin jatkan sen lukemista. Tietenkin toistakin tostakin, jos saisi niin hyvin pätkiä tostakin kyllä TikTokiin noita, että olisi aina se, noin noikin sopis noi omi jutut sinne. Ehkä niistä voisi eri jotain ja laittaa TikTokiin, en tiedä, täytyy kehittää. Kun tässä olisi joku toinen tyyppi vielä mukana, olisi kyllä hienoa, olisi hienoa tota, että olisi joku toinen puolikas, mikä, mikä hoitaisi myös näitä juttuja, että olisi tässä niin apuna, mikä tekisi myös jonkinlaista kontenttia ja sitten välillä vaihdettaisiin toinen videota, vaikka toisen videot ja toinen kuvaa ja toisinpäin. Että se aika menisi jotenkin sitten sille mukavemmin. Jos saisi toisesta vähän inspiraatioa ja muuta, niin tota, mä nyt manifestoin tämmöstä sitten tässä. Mm. Joo. Mukavaa vappua teille. Mukavaa alkavaa kesää keväthän nyt virallisesti avataan vappuna sitten. Ja vaikka noita ilmaston säätelyitä tuolla tehdään, niin tota, ei ne saa tuota kesää siirrettyä mihinkään silti. Ne koittaa tuommoista terminaattormoide, että pistetään pilvet piiloon ja, tai pistetään aurinko piiloon kokonaan ja muuten ja sitten koneet tulee valittamaan, mutta ei se nyt ihan siihen mene. Se on tavallaan se aikalinja ja sitten tämä meidän valoaikalinja, niin yhdistyy, mutta se on niinku positiivinen aikalinja, missä koneet on niinku meidän apuna tietyissä asioissa. Me ollaan manifestoituneet tänne kuitenkin. Mä muistan muuten lapsena, kun olisiko ollut 89 vuonna tai jotain. Me oltiin muutettu Mynämäkeen. Mä oon tosiaan 84 syntynyt. Me oltiin muutettu Mynämäkeen ja tota, jossain vaiheessa mä makasin siellä, tai siellä jossain urtsilla ja rikoi korolapu, jonkun tytön korvalappustereot ja koitin niistä, he jotain robottia, niistä osista, mutta ei se oikein onnistunut. Niin, tota. Mut silloin mä sit ajattelin, että mä niinku haluaisin semmoisen robotin, mikä, mikä, toteuttaa kaikki mun unelmat. Et siltä voi kysyä se tieto ja se tietää kaikki vastaukset ja muuta. Ja se oli vuonna 89 silloin ei ollut Google vielä tullut vissiin. Miten se meni? Mutta mitä sen jälkeen tapahtui, mä niinku, eikä mulla ollut vielä mitään tietokoneita, että mä tiedän mistä sen tietokoneista sillä muuta, niin... No taisi olla nämä Commandoret just tullut silloin, millä pelattiin jotain ja muuta, mutta... Ei, ei, silloin, vielä, ei silloin vielä pelattu, kun mä olin viisivuotias, niin vähän No, ne no oli varmaan just silloin tullut tai jotain, mä en silloin ollut niistä tietoinen. silloin mä toivoin, mä mani... tavallaan tein sen manifestoinnin mun todellisuuteen, että että on semmoinen kone, mikä toteuttaa sun kaikki unelmat ja sitten sä voit siltä aina kysyä jotain, niin se vastaa aina. Niin se, meillähän on Google nykyään, paitsi se korruptoitu se systeemi. Eihän Google enää ollut niin kuin se aito Google pitkään pitkään monen moneen vuoteen. Et siellä on algoritmi, mitkä päättää, mitkä siellä tulee vastauksia ja mitkä ei. Jos sä haet Trumpista, niin se tarjoaa sulle Hillaryä sinne ja sitten sanoo, että Trump on huono. Jos sä lähet Hilarista että joo, joo, tässä on Hilari, Hilari hyvä, Trampo huono. Että se on niinku tälleen, tai jos sä haet suoraan jonkun lauseen, että kukkakaali on, tai että voi kukka on hyvä, voi kukka syövän hoidossa, vaikka tälleen. Niin se ei tarjoa, se ei vittu anna sulle sitä millään. niinku, ton, ton, se saattaa antaa, jopa suomeksi ehkä niin kuin jonkun verran noit löytyy. Mutta tietty uutista, jos sä jostain niin semmoista, vaikka ilmastonmuutoksesta, niin sitä sä et löydä. Että jos sä kirjoitat, että ilmastonmuutos on huijaus, niin sillä sit sä pistät kuoteihin että se pitäisi löytää. Niin ei se, ei se anna sulle niitä artikkeleja. Se antaa ne tietyt lähteet, mitkä on rankattu sinne ylös, millä on se tietty, tietty agenda. Ja sitten sieltä tulee semmoinen artikkeli ekana, että ihmiset sanovat, että ilmastonmuutos on huijaus, mutta se ei ole tässä syyt. Ja niin niinku kymmenen sen tyylistä tulee. Että sieltä mä oon käyttänyt tota, peer researchia eli pre research olen käyttänyt hakukonena, mutta käsittääkseni sekin käyttää siinä haussa jotenkin Google-apuna tai jotain. Eli ne on niin, niin kuin piilossa ne. Muista siellä kun 2010 vielä löytyi hyviä, porukka käytti eri nettisivuja, tällä nyt kaikki on tässä Facebookissa, mutta sen tietoja muuta ja sekin on niin filteroituu. Että tulispa enemmän, olisipa semmoinen niin sivusto, mikä yhdistäisi, kaikki ei varmaan tiedä, mikä on rss feedi, mutta yhdistäisi näitä sivustoja, kaikki kuin on WordPress, ja tämmöiset, että niiden artikkelit tulisi, mitkä sä, ne sivustot, mitkä sä oot tilannut, tulisi sen sun seinälle. Eli tulisi takaisin ne nettisivut, mitä on olemassa, ja niiden artikkelit. Ja ne tuli sitten niin kuin seinällä, että se olisi enemmän nettisivun niin kohtainen, ettei sille, niin kuin että ne tulisi linkkinä, vaan ne tulisi niin kuin siinä artikkelina. Ja tota, Facebookissa voi jakaa linkkejä ja muuta, se, mutta se on se, että siinä on se algoritmi, mikä sensuroi ja estää ja päättää, mikä näkyy ja mikä ei näy, mikä on perustettu. eli se ei, se ei ole mitenkään järkevä niin tota, ja sitten sieltä ei tule koskaan ne uusimmat sinne, vaan se tulee aina ne, mitä halutaan näkyä ja milloinkin näkyy. Se pitäisi olla aina sillä, että aina ei mitään vitu algoritmeja, vaan aina, okei, okay, nyt on joku mä teen artikkeli ja pistä sen, tö sen etterin, se näkyy siellä heti. Ja sitten joku tekee, niin se tulee se, se on sinne päälle ja muuta. Eli sitä siellä aika aikajärjestyksessä ne. Silloin sulla on kaikki on samalla levelillä siinä. Ja näin se pitäisi mennä. Ja sitten sitten siihen voisi, niin kuin, voisi tilata eri, eri, sivustoja. Ja sitten se kertoisi, että okei, nyt täältä on tullut uusi päivitys tältä sivustolta. Sitten se voisi tavata sen sivuston sieltä tai sen artikkeli sieltä auki. Niin kuin. tai sitten se, niin kuin, jos se sivusto on hyväksynyt, että se koko artikkeli näkyy siinä, niin se näkyy suoraan siinä etusivun fiidissä. Ja tota, sitten siinä voisi näkyä sitten, jos sillä sivustolla on maino, mainoksia, niin näkyy siinä fiidissä sen sivuston mainos, mistä sen sivusto saisi rahaa. Että et, et sitten ei menisi niin kuin ne kävijät ja rahat pois niin kuin Facebookiin, niin kuin nyt menee esimerkiksi. niin ja kyllä Facebookistakin voi klikkailla, mutta jos miettii porukkaa, kuinka moni tykkää jostain postauksesta, missä on artikkeli, missä näkyy se otsikko, niin jos siinä on 90 klikkausta, sit sä käyt, 90 tykkäystä, sä käyt kun moni niistä on klikannut, niin ehkä 40 tai 30 tai joskus 10 prosenttia. Et, et, niinku porkka tykkää, että on hyvä juttu. Kiva otsikko. Yeah, yes. Ei En mä kaava kaikki artikkeleja. Facebookissa on, siis näin se on, mutta toi kulttuuri voisi muuttua. Ja niinku... vittu kun Facebookit ja Instagramit kuolis kokonaan, niin päästäis paremmin alustoon. Enkä mä Twitteristäkään oikein tykkää. Sinnehän mä jossain vaiheessa iskeydyin tuossa puolvat tai jotain. Niin aika. No kuitenkin jonkun verran aikaa sitten, niin ei se ole, ei se oo. Siellä on taas sitten niin oma kuplansa sekin. Ja tota, siellä kiertää ne samat jutut sitten taas koko ajan. Et se on niin kun... Tietysti se johtuu ketä seuraa, mutta sitten ehkä mä oon seuraava niitä kuplajuttuja, että siellä ei niin kauheasti muut näy sinne. Mutta sitten siellä on niin, se on taas niin erilainen se. En mä tykkää sitäkään niin formaattina. Ja mulla olisi YouTubeenkin parempi idea. Pitäisi tehdä, vittu olisi niin tehdä, tai rahoitusta siihen, että voisi. Koska noin rumplet ja muutkin, ne on ihan jees, mutta niissä pitäisi olla enemmän sitä YouTube-tyyliä, mutta sitten vähemmän myös YouTube-tyyliä. Ensinnäkin se yhdestä viiden tähteen arvostelu takaisin. Se pitäisi olla kaikis. Koska se, että yläpeukku, alapeukku ei kerro mitään, ja YouTube on nykyään vaan se yläpeukku, tai ei mitään, niin se, se kertoo vielä vähemmän. Uh, eli yhdestä viiteen tähteen, ja sitten tietäisit vähän, että niin okei, okay, mikä, niin että kui hyvä tää sitten oli, että sit joku, että sit vois vielä kirjoittaa jonkun kuvaksi, että miksi joku tykkäs, miksi joku antoi viisi tähteä. Tälleen. Ja tota, sit tietysti kommentit, kommentit erikseen. Ja Facebookista, jos mä olisin tuonne Facebookin tyylin alusta, niin kokonaan ne yläpeukut, ihan kaikki pois reaktiot, koska ne on ihan turhia. Ne jakaa porukkaa todella paljon. Se ei hyödytä ketään, että siellä on peukkuja ja hymyönaamoja tai niitä naurunaamoja ja sitten, niin sit, niinku, että, niillä voidaan implikoida niin monia eri asioita ja se on niin en mä tiedä, mä tuntuu, että mä höpötän tässä nyt niin paljon kaikkea. Mut joo, okei, okay, tuli näin pitkä video. Pyydän anteeksi, ette kattonut varmaan kokonaan. Jos joku katsoi nyt kokonaan, niin pistäkää kommentti, että katsoitte kokonaan. Ja... ja nyt täytyy sanoa, että massit on aika vähissä. Tota, jos joku haluaa nyt rahallisesti tukea, niin videoalla on linkki. Voitte lahjoittaa sinne Suomen Galaktisen liiton tilille. Ja pistäkää siellä viestiä vaikka Vespalle niin sitten mä tiedän, että ne on sitten mun, mun, rahastoon sitten. Tai täällä, ja noihan on yhteisiä rahoja kuitenkin, että jos mä vaikka matkustan johonkin Helsinki johonkin luennolle, mikä tähän teemaan liittyy, niin tietysti sitten minähän sinne menen ja niin edespäin. Eli Suomen kalatikisiltorahat on myös minun rahoja siinä, siinä mielessä, tai niin koska toimin Suomen Galaktilis edustan Suomen kalaktista liittoa näissä tehtävissä. Niin näin, niin tota, Saa lahjoittaa ja kiitos, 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 kiitos laitoksista, mitä on tullut. Ää, nyt ei ole vähän aikaan tullut mitään, niin kiitos niistä, mitkä on silloin tullut. Ja, tota, on aina jotain pientä tullut, se on mukavaa. Ja saa laittaa niin pientä kuin isoakin, kiitos niistä, kiitos, kiitos todella paljon. Ää, se on aina, aina piristää päivää ja on mukavaa, kun tota, hommat rullaa eteenpäin. Eikä tarvitse sitten murehtia raha-asioista, niin kuin joskus menneisyydessä. Että nyt, niin kuin... Nyt on vähän silleen, kun tämä vappu on tässä ja on ollut tuosta tietynlaista juttua tuossa, missä en, en kerro tällä videolla sen enempää siitä, mutta mikä on rahallisesti vähän miinuksella, miinuksella, miinusta tullut. Rahallista miinusta ei nyt mitään hirveästi, mutta silleen kuitenkin, että on vaikuttanut siihen, että tämä vappu tulee muuta, niin tota kyllähän siis tästä pärjätään ja tölkit voin palauttaa ja tota ei tässä ole ku pari päivää tätä ku... Niin, no, nyt on viimeinen päivä tätä kuukautta. Et... Onko aika mennyt näin nopeasti? No en mä sitten käytännössä starte kyllä mitään. Mutta niin, kyllä se joku parikin piti, aina auttaa eteenpäin. että ensi sitten starttaa paremmin. Ja tota, niin, niitä voidaan käyttää hyvän tarkoitukseen sitten. Ja tota, mulla oli kyllä joku idea, mitä mun piti en muistaa enää oli jotain ideoita, mitä mä siirsin, koska mä nyt tässä kuussa, oli vähemmän rahaa käytössä, niin en mä kyllä hirveästi tarvitse enää mitään. Niin siis se joo, se arvona mä siirsin. Nyt tosiaan suoritan sen arvonnan tässä. Eli nyt ei enää voi sen kirja-arvontaan osallistua, mä siirsin sitä kuun loppuun ihan sen takia, että mä voin postittaa sen sitten ensi kuun alussa. Eli nyt ihan tosta siis lähipäivänä. Tai siis ton vapun jälkeen, niin tota, postitaan se sitten, tai valitsen se voittaa jos se voisi niin Niin tota, onnea sinne lähtee Katin, Katin ja Jannen toi projekti Planetta Maakirja eteenpäin sitten on voittajalle. Ehkä tämmöisiä projekteja lisää, jos tykkäätte arvonoista ja muista, niin tota... Niin, siihen. Jos joku lahjoittaa, niin voidaan... Mä sitten lupaan käyttää noita lahjoitusrahoja myös siihen, että voidaan jonkinlaisia arvontoa järjestää. Ja mä ajattelin, niin että mehän voidaan yhdessä tehdä kaikkea hyvää myös. Tiedätkö projekteja. Eli mä, mulla on, mä miettinyt sitäkin, että tuonne ufo ryhmään voisi laittaa sen ufo video -arvonnan, tai Ufo-video-kilpailun pystyyn. Eli porukka lähettää Ufo-videoita ja sitten sieltä valitaan vaikka kaksi parasta, jotka saa sitten palkinnon. Siihen voisi jonkun kirjapalkinnon ja rahaa laittaa siihen sitten vielä päälle. Tai sitten Suomen Galaktisen liiton jotain juttuja. Voisin tuommoisen korun arpoa siihen ja rahaa voittajalle ja sitten kakkospalkinnoille. Kakkos siellä rahaa. Ja sitten samalla saataisiin kerättyä paljon ufovideoita yhteen ja sitten mä voisin tehdä niistä kollaasi. Koska se, että mulla on hirveästi ufovideoita hyvin, mitä mä tiedän, mutta en mä löydä kaikkea. Jos siihen osallistuu vaikka kymmenen ihmistä. 30 ihmistä, vaikka 100 ihmistä, mikä olisi hieno tavoite, niin sitten me saadaan monta videota sinne. Ja sitten tehdään silleen, että saa osallistua maksimissaan viidellä videolla. Että et saadaan niinku useampi video sinne kuitenkin. Ja sitten sama se, että joku raja kuitenkin, ettei sitä täyteen. Tämmöisiä ideoita. Mitä olette mieltä näistä? pistäkää kommenttia. Ja nyt, nyt tosiaan loppuu, loppuu tämä video. Ja kiitos kaikille. Ja Suomen Hologetisen liitto osa liittyy myös jäseneksi. Se on myös hyvä tapa tukea sitä. Et liittyy sinne jäseneksi, niin saa ne kaikki jäsenlehdet ja muut systeemit sitten. Ne on e-kirja, e-lehti Ja tota, sitten siinä on kaikkia muutakin hienoa. Jäsenkortti tulee postissa sitten ja ne on muuta aika hienon näköisiä. Käykää tsekkaamassa Suomen Galaktinen liitto. Pistennet. Siellä on yläpalkissa lukee jäsenyys, niin sieltä sitten näkee, eikä homman nimi. Jos olette puhelimella, pitää painaa sitä kolme viivaa, että sieltä aukeaa se valikko, niin sitten sieltä jäsenyys jäät niin saa lisää tietoa. Sitten siellä on erikseen jäsenet kohta, missä näkyy ne jäsenet, mitkä on jäsenenä, mutta se näkyy vain jäsenille. Että jos haluaa yhteyttä, niin sekin onnistuu sen kautta, mutta siellä on aika hirveä, vähän niin kuin porukka siellä, on siellä foorumikin, siellä on aika vähän, että jos joku haluaa sitä aktivoida, niin sinne voi laittaa omia juttuja. Jos haluaa näkyvyyttä, niin tota, siellä ei hirveästi kilpailua näkyvyydellä. Enemmän tuolla Facebookissa sitten on kyllä, että sinnekin voi liittyä Suomen Galaktiasi liiton Facebook-ryhmä. Siellä on 3300, nyt on lähiaikana tullut paljon paljon niin kiihtyvällä tahdilla sinne porukkaan, mikä on aika hieno homma. Ja aika, aika jännä, että siellä mennään samat luut melkein kuin täällä mun kanavalla, että YouTubessa on mulla myös 3300 jäsentä. Tai tilaajaa, miksi näitä kutsutaan. Tällaista joo, meitsi menee suihkuu, sit siitä kauppaa ja pitäisi syödä ja niin edespäin, Ja hyvät vaputteille. Morjes.